Moro! Tässä taas tää Valmetti seisoo talli edessä. No ei se nyt hajalla oo, mutta mä ajattelin, että katsotaan vähän noita jarruja ja miksi toi vasen pyörä menee lukkoon aina niin herkästi. Ja mulla on uudet kuulat jarrupaisuttimia ja jouset, että jos niillä nyt päästään alkuun, ettei jarrut menis lukkoon, niin sit me ollaan jo pykälää lähempänä voittoa tässä projektissa. Ja sitten jos ei se auta niillä, niin sitten katsotaan uudet jarrupinnat ja kokonaan uudet paisuttimet tonne noin jarruihin. Mut hei, ruvetaan siirrottaa rengasta, niin päästään jarruihin käsiksi. Sitten aina ihan ennen kuin rupeaa jotain jarruremppaa tai jotain, missä joutuu pitää traktori vapaasti tai ihan minkä vaan vehkeen oikeastaan vapaasti seisovana, niin kuin meilläkin on aika mäkinen piha, niin aina palikat eteen kummankin eturenkaan eteen, jos takarenkaat nousee maasta. Nää lähtee rullaamaan, niin se et pysäytä sitä enää sitten. Ja sitten on paljon tuhoa, jos se sattuu menee väärään paikkaan päin. Petasin tunkin tonne noin taka-akseli alle ja nyt lähdetään nostaa, niin saadaan takarengasta sitten löysättyä irti. Tai itse asiassa mä irrotan ensin ja sitten mä nostan sillä, että se vapautuu siihen pulttien varaan ja sitten sen saa pois. Täysille. Noin, sitten nostetaan vähän ylöspäin. Mä oon huomannut, että moni teistä kattelee kännykällä näitä videoita, niin kumpi on tärkeämpi? Kommentoikaa, äänenlaatu vai videolaatu? Sitten alkaa rengastanssia. Toivottavasti tää ei nyt lähde karku autoon tuossa vieressä. Vähän sais nostaa näköjään vielä. No niin, se on pois. Menisköhän se tonne. Pitikö laittaa ne lankut niin lähelle? Ai kaivuri päin nojaamaan. Hyvä, että mä jätin kaivurin kiinni. Ei tee mieli päästä kyllä nurin. Siinä saa nojata. Nyt mä pääsen käsiksi jarruihin. Joku on fiksu Valmetin tehtaalla. Tuossa on lovi, että pääsee avaamaan pultteja. Mulla on käsijarru pois. Niin katsotaan miltä siellä sisällä näyttää. Mulla on mustat hylsyt kyllä, mutta ei oo ehkä niin voimakas laite, että tarvis olla konehylsyjä. Kansi lentää nyt. No, se saa jäädä siihen. Hyvän näköinen toi jarrulevy.
Ainoa, että ehkä tän akselin voisi hieman ehkä rasvata, että se ei sitten välttämättä tarraisi kiinni tuohon akseliin. Ei se kyllä pitäisi, tää on kyllä se jarrupaisutin, joka kiusaa. Jarrulevyys on pintaa vielä vaikka kuinka. Toi on ihan hyvän näköinen toi kansikin. Killukaa siellä. Sitten täytyy toi itse paisutin tuolta saada ulos, mutta mun täytyy toi mutteri avaa tästä näin päältä. Olik. Kummit näyttää ehjältä. Näillä ei tarvitse tehdä mitään. Se on niin jäykkää, että en mä vitti rikkoa sitä väkisin. Noin. No ei se nyt paljon kauemmas mennä. Tossa on joku tappi. Ja sokkaa tuo takapuolella. Mä saa sitäkään auki. Tossa niinku on iso reikä kyllä. Pitääks toi nyt vaan sitten avata tuolta niin paljon, että mä saan kammen käännettyä yli. Todennäköisesti. Työntää se yli vaan sitten. Sittenhän se taipuu sieltä. Toivon mukaan. Eikö se nyt pitäisi taipua kyllä tostakin? Täytyy hakea kampiralta. Eli. Jostain toi akseli täytyy nyt saada sen verran nousee, että se nousee tapin yli. Katsotaan missä olisi. Lasketaan jarru irti. Harvinaisen hiostava ja kuuma ja hiostava ilma kyllä. Tossa kohtaa menee jarruakseli läpi tonne, niin täällä on haarukka. Mä ajattelin kokeilla, että lähtisikö tää pois tosta akselin päästä. Voi muuten olla ihan himpun verran kovaa kiinni. Jos ei lähde, niin sitten täytyy keksiä joku muu keino. Nätisti lähti pienellä suostuttelulla. Tää on nyt edestäpäin kuvattu tonne taakke täältä ulkopuolelta, mutta tuolla se on. Tiputin se tohon viereen ja sitä ei pysty laittamaan väärää paikkaa takaisin ilmeisesti noiden urien perusteella. Joo, siinä on nyt valmetin jarrut. Katsotaan, jos tää akselisuostus kääntyy nyt pois edestä. Jos mulla jarrupaistin takas tonne sisään, niin mä saan tän kaikki liikkeet irti. Noin. Nyt sitten. Mutta tää on jumista. Tämä näin. Jos sille vähän antaa vasaraa. Sitten mä saan se liikkumaan. Tää on hyvin jumissa. Au.
No mitäs mä nyt sitten saan ton läpi, jos tää holkki ei liiku. Sehän voisi tietty irrottaa tässä nyt samalla. Nyt on vaseliini, onneksi on Bracklini, niin jaa, kuulkaas. No kivoja nää vanhat laitteet. Eikö tää nyt muka tuu sit ulos täältä? Kun se rupee kanittaa tohon. No ehkä tää tulisikin. Ehkä just ja just. Lukkosokan pois tuolta kaivettuun. Sitten Sitten mä saan noin varret pois. Se helpottaa huomattavasti. Yes. Tää auttaa paljon. Nyt voidaan vetää jopa vähän takaisin ylöskin. Noin. Noin. Mä saan tökättyä. Saisinko mä toisenkin lukkosakan pois, niin mä saan tän purettua paikallaan käytännössä. Varmaan itse asiassa saisin, kun mä otan tosta. Naputtelen pihteä päin. Lähti liikenteeseen ja sitten vielä toivoo, että se mahtuu ulos tulee tuolta. Jes, sokka irti. Pakko pitää työkaluja ja tarvikkeet tuolla traktorin hytissä, kun jos rupee sataan. No nyt mä saan ehkä tää vähän pienempiä osia. Mä saan jo kuulat ulos tuolta. Itse asiassa kuulat aika... Noniin. Kuulat on aika mustat. Ehkä hieman kuluneet. Eka peltilätkä pois. Tän mä saisin sen ton pois edestä. Mä voisin toisenkin saada tuolta. Ne menis. Onks ne irti? Ainakin tää taaempi on. No nytkö tästä rupee tulee jotain. Joo. Noin. Tanko on irti. Jes. Silviissi. Kylläpä pistää hantti. No se täytyy ottaa toi. Ne on kaikki vähän tällaisia tahmeita. Sitä täytyy ottaa tää akseli auki ja herkistää toi
kuula. Ja nää itse asiassa täytyy putsata ja näihin liitoksiin täytyy kyllä laittaa rasvaa, vaikka ei sanotaan, että ei pitäisi laittaa, kun se kertyy töhnäksi, mutta nämä kaikki niin jumissa, että mä en ihmettele, että nämä ei liiku. Putsais ne ja laittais snadisti jarrurasvaa. Toinen jarrulevy. Kaikki täällä on ihan hyvän näköistä. Mä en tiedä, pitäisikö vaan toi jarruakseli olla rasvainen, että nämä levyt liikkuu vapaasti. Pitäisikö siinä olla jarruvaseliini tai jotain tossa urassa? Kommentoikaa hei kommenttikenttää. Mitä mieltä te ootte? Tässä on nyt tää jarruakseli ja tää väliakseli. Tuossa on spoorit, niistä ei voi laittaa väärin. Mutta tosiaan tän pitäisi liikkua tän holkin täällä. Tää on ihan jämissä jumissa. Mä mietin, että mä otan tohon ja lämmitän vähän tän ja vapautan ton ja sitten otan irti sen ja putsaan ton reijän, koska toi tosiaan pitäisi kyllä pyöriä tossa eikä olla kiinteä. Silloin ton pystyy kasaamaan niin kuin mä tuossa alun perin suunnittelinkin, että nostaa vaan varren siitä jarrukiristimen pultin yli. Tämmönen. No, tästä tulikin isompi projekti kuin mitä mä alun perin odotin. No niin, koitetaan saada tää tappi liikenteeseen. En usko, että lähtee pelkällä lyömällä, mutta mä nyt tossa pari kertaa kopautan kokeeksi. Onpa huonon mallinen toi. Huonon mallinen. No tossa. Ei niinku merkkiikään, että liikkuisi. Lyödään aika kovaa. Joo ei. Kovaa on kiinni.
Noin. Sillä irrotetaan kiinni jääneet osat. Pienelläkin skaalalla isot osat. Ja ei saa käyttää tällaisia lyömiseen, mutta ei ole muuta nyt. Niin ostan uuden sitten, kun edellinen menee. Nämä on kyllä niin kovia, että nämä ei ole kyllä moksiskaan lyömisestä. Et yleensä pehmeät materiaalit, se on muuten painava. Pehmeät materiaalit antaa periksi ensin. Nyt täytyy vaan hiomapaperilla, vesihiomapaperilla putsaa toi tappi ulkoa ja reijät sisältä ja rasvaa ne ja takas kasaan ja sitten sen voi palauttaa tonne traktoriin tän akselin. Tässä samalla kun mä hion ja hinkutan, niin voitaisiin painaa sitä tilan nappia. Saatte ilmoituksen aina, kun mä seuraava kerran hion ja hinkutan. No joo, hyvä se alkaa olla. Vaan putsaan nuo reijät. Sehän menee sinne jo ihan. Mä näytän vähän viilaa ensin tuolle reijälle ja sitten hiekkapaperilla siivu. No siellä on aika ronski kerros roskaa. No niin, hiomapaperi. Suostus nyt nätille rullalle, mihin mä voin tunkea sormen sisälle. No se suostui melkein nätille rullalle. Ja hiekkapaperi tahtoo itsestään kasvaa tuossa reijässä, kun se on jäykkää ulospäin. Ja nyt vaan siistin tällä hiekkapaperilla tää. Mitä sen suurempaa funktioon. Sitten kunnon vaseliinit pesee, puhdistaa ja kunnon vaseliinit perään. Oho, nyt se lähti sieltä. Joo, oishan sitä voinut vielä hifistellä, mutta nyt tää liikkuu nätisti tässä reijässä. Mä laitan vaan vaseliinia siihen ja sit se on hänessä. Sit mä keskityn, mä katson ton jarrupaisuttimen sit seuraavaksi. Yksi ousi on vähän kyllä löysä tuolla. Ei hyvä. Mutta toisaalta mulla kuulat täältä pois, mutta kuitenkin se ei oo hyvä. Täytyy katsoa, jos mulla on uudet jouset kyllä. Ruostet, ei tää nyt, no joo, jos nuo kuulat on ollut liian pienet, niin toi yksi kuula on hypännyt tohon kupin reunalle. Sellainen vika tässä ainakin löytyy, muuten mä en kyllä löydä mitään. Täytyykin mittaa nuo kuulat, että onko ne ollut liian pienet täällä. Muutenhan tää on vaan kuppien putsausta ja kasaamista vailla takaisin kasaan.
Ja siis sit toi jousien uusiminen tietty nyt, kun toi yksi on huonossa kunnossa. Ihan eri jouset. Mähän on vanhat kuulat, niin katsotaan paljon kokeillaan. Olisi vähän niinku sen merkki, että se olisi pyrkinyt tänne väliin. Uusi kuula on 20. Vanhat kuulat on 20. Jännä. Miksiköhän toi on pyrkinyt tonne nousee? Kun toi reuna on kulunut. Tiedä, pitäisikö ottaa se yksi kuppi ulos ja kääntää sitä, mutta se voi olla, että se ei onnistu. Jaa. Nää onkin niin hyvä kuntoiset, että mä en ymmärrä, että miksi nää on jumittanut. Yhdessä kupissa on toi pieni kolo tossa. Tuolla. Tossa. Se on ainoa. Mulla olisi kyllä nyt lämmitysvehkeet tossa, että se olisi kyllä nyt helppo kääntää. Mut sitten jos toi kierre korkkaa tosta noin pohjasta ja se ei irtoakaan, niin sittenhän se jää siihen asentoon. Siinä on ihan pieni pykälä tossa, niin mä voisin sen pikku pykälän ottaa tuollaisella kivellä pois. Noin. Joo, ei riitä. Älli eikä källi kyllä ymmärtää, että mikä tässä on ollut ongelma näissä jarruissa. Sehän tässä on oikein ajateltu. Tästä mä koitan saada tällaisen paikalle. Tää yksi on väänty joku. Kyllähän se sinne menee. No onneksi tää on helppo avata, tää ei nyt ole niin maailmanloppu kuitenkaan. Se ei venynyt sit taas. Se on siellä. Jarru paisittamassa, joo. Yksi osi meni hyvin, kaksi vähän niinku tollain taipu. Ihan niinku nuo jouset ei olisi ihan tähän tarkoitettu. Laitetaan nyt. Noho, tässä on kierre kyllä vähän huono. Ehkä ne vaan kaipaa putsia ja jarrurasvaa tuohon noin niin, että ne liikkuu. Puran tän niipun, että mä pääsen putsaamaan rasvaa tuolta tonkin tapin. Niin ehkä se ei ihan heti sitten
jumittaisi uudestaan. Noin, sitten jarrurasvaa tuolta noin. Mulla on noin vanhoja tuubeja. Mulla on tuolla niitä vanhoja tuubeja. Niin. Taas. No vaan laitetaan. Ja. Niin päin sitten. Tapit reikiin. Ja sitten täytyy pestä noi jarrupinnat Brackleenillä ennen kuin lyödään noita takas koneeseen. Semmonen. Nyt se pitäisi olla vähän jouhevampi. Uudet jouset ja boltsit. No niin, nyt mä oon putsannut jarrupaisuttimen Brackleenillä ja katsotaan mitä asennus onnistuu nyt kun toi holkki liikkuu. Saa sen hollilla. Pitääkö vähän hakea voimatyökalu, että se nousee tonne noin. Täällä on vähän ahas väli toi. No joo, mutta mä laitan ton varren alas. Noin kato. Noin se menee sinne kun mä oon sormet ihan rasvasti jätty. Nyt vähän jarruttaa niin se saadaan paikalle. Noin. Ja sitten kun nyt tosiaan tää holkki tää liikkuu, niin mä saan ton varren tohon paikoille. On se hieno. Mulla on jarrulevy siinä. Mä en nyt akseliin rasvaa, kun mä epäilen, että sitä ei pidäkään rasvata. Mut noi on noin nivelet rasvattu, että ne ei jää jumiin jatkossa. Toivottavasti helpottaa tuohon jarruprobleemeihin. Niin, jotain sellaisiahan ne on. Mutteri tuohon hollille. Ei laiteta edes niinkään paljon vielä, mutta olkoon siinä nyt. Niin mä laitan ton kopan kiinni ja akselin paikalleen. Ja no. Sitä täytyy vähän suostutella. Ja tässä mä tarkoitan suostuttelulla lähinnä, että mulle ei riitä kädet painamaan. Se on siinä. Kokeilemalla täytyy sit vaan säätää. Siinä on vähän huono kierrekin vielä tossa. Sitä täytyy kokeilla, miten syvälle polin menee. Sehän menee ihan pohjaan vielä tossa asennossa.
tuntuu siltä, että siellä alkaa olla vähän vastusta. Se on vähän ehkä kireä. Kyllä. Pikkasen takaisin. Puolitoista kierrosta auki. Tää heiluu aika pahasti. No nyt on kummallakin puolella sama jarrupaine. Tai niinku poli menee puoliväliin. Täytyy vaan sitten tossa säätää kun ajaa ja katsoa, että minkälainen siitä tuli. Mut se tosiaan jo teki sitä, että se meni suoraan lukkoon aina. Et katsotaan nyt miten nuo rasvaamiset ja uudet jouset tekee sille. Et oliko ne liian pitkät ja löysät ne vanhat jouset tai jotain. Ei tiedä. Ja se yksi reikä on viilattu nyt. Tai kolo. Laita renkaan kiinni ja sitten pääsee kokeilemaan. Noin, jarruremontti tehty. Mä nyt lähden sitten. Mä säädän sitä sitten kun mä tässä vähän pyörin ja näen, että meneekö se vielä lukkoon. Jos se vielä menee lukkoon, sitten on vaan avattava ja kansi auki ja rasva siihen jarruakselille, jos ne levyt. No itse asiassa ei sitä kannata rasvaa melkein, se oli se jarrupaisutin tilattava suoraan. Helpompi silloin. Mutta aika jännä, ettei ollut mitään muuta, kun ne oli vähän jumissa ne levyt, mitkä vetää jarrupaisutinta. Et se oli ainoa, mikä olisi niinku sellainen selkeä syy. No mä lasken alas, niin päästään kokeilemaan. Tossa mä vähän jarruttelin ja kyllä se vaan vasenrengas, niin sen saa lukkoon. Se on aika herkkä nyt. Toimii hyvin ja jarruvoimaa löytyy. Et kyllä mä sen otan toisen puolen vielä auki. Ne menee kummatkin lukkoon. Se oli pikkasen aikaisemmin vaan tää vasen nyt. Mut se ei jäänyt lukkoon. Se aukee, se ei niinku jää jumiin. Mikä on se pääasia tässä. Sellaista se on se konemiehen elämä. Kaiken maailman remontteja tulee, kaiken maailman ylläreitä, kun on vanha käytetty traktori, mitä ei ole välttämättä huollettu ihan niin kuin ohjekirjassa lukee. Ja sellainen on sitten jarruremppa. Tää on sitten kertaa 2. Toinen puoli on ihan sama juttu. Mä luulen, että siellä saa hakata sen ton jarrutapin irti. Ja mä luulen, että siellä on toi vähemmän ruostetta, kun siellä tuntuisi olevan jarrut ei jää jumiin niin kuin tässä vasemmalla puolella. Hei, jos katsot tänne asti, niin nyt on viimeistä aika painaa sitä tilanappia. Mä oon huomannut, että teistä melkein 98% jättää painamatta nappiin, niin en mä mitenkään mainosta. Se on moro.